Radalla menossa nyt Sari ja Tarna Akitokodoksista. Valitettavasti pari tuli tuossa hylätyksi. Täällä Mikko ohjattelin väärälle puolelle tuota ensimmäistä keppiä siitä kieltäytyminen 5-5 pistettä. Järvenpään agilityurheilijoiden Ulla. Ulla Kaukonen Australian kelpien Lieskalla nyt lähtövuoroon. Hän kilpailee numerolla 111 ja 137. Hän on viimeinen kilpaileva pari ja sitten on tuossa muutama...